SAK:n tulevaisuus tänään talkshow on teemana. Koittaako meille parempi normaali? Tervetuloa pääministeri Sanna Marin. Kiitoksia. Mikä on ollut kaikkein vaikeinta tämän kriisin hoidossa? No tietenkin se, että tämä kriisi on hyvin moniulotteinen. Tämä ei ole vain yhtä yhteiskunnan osa-aluetta koskeva, vaan tämä on hyvin kokonaisvaltainen terveydellinen kriisi, mutta myös taloudellinen kriisi ja hyvinvoinnillinen kriisi sitä kautta, että nämä rajoitustoimenpiteet osuvat ihmisiä heidän arkeensa hyvin kipeällä ja vaikealla tavalla. Eli tämä kokonaisuus on ollut haastava hallita, koska se ulottuu aivan jokaiselle elämän osa-alueelle. Onko joku, jota haluaisit erityisesti kiittää kriisin tähänastisesta hoidosta? No haluan kiittää tietenkin kaikkia suomalaisia. Meitä on auttanut tässä kriisissä paitsi se, että me olemme tehneet oikea-aikaisesti ennakolta riittäviä toimia, niin ennen muuta se, että ihmiset ovat noudattaneet rajoituksia hirveän hyvin. Mehän emme pärjäisi millään, jos ihmiset eivät olisi tässä toiminnassa mukana. Ihmiset ovat toimineet vastuullisesti, pääsääntöisesti, ovat noudattaneet rajoitustoimenpiteitä ja huomioineet kanssaihmisten terveyden ja pyrkineet suojelemaan vaikeammassa asemassa olevia kanssaihmisiä, riskiryhmäläisiä ja omassa käyttäytymisessä huomioimaan muut. Ja tietenkin sen lisäksi haluan kiittää kaikkia niitä työntekijöitä, jotka tekevät työtä tuolla eturintamassa. Sairaanhoitajia, opettajia, henkilöitä, jotka ovat esimerkiksi vanhusten hoivayksiköissä töissä ja joutuvat siinä arjessansa kohtaamaan tämän taudin hyvin eri lailla kuin monet muut meistä. Korona lienee nyt meidän seurannamme enemmän tai vähemmän ainakin vielä tämän vuoden ajan, mutta mitä tapahtuu Suomen taloudelle ja menestykselle ensi vuonna tai seuraavana? Eli tullaan siihen otsikon kysymykseen, millainen normaali meille koittaa ja milloin? Toivottavasti parempi normaali. Me emme voi tyytyä siihen, mitä aiemmin on ollut, vaan me näemme, että meillä on isoja haasteita tulevaisuudessa. Ilmastonmuutos on tosiasia, joka on ihmiskunnan pahin kriisi, jos sille ei riittävän ajoissa tehdä tarpeeksi. Luonnon monimuotoisuuden heikkeneminen, luonnonvarojen riittämättömyys, jos niitä tällä tavalla kulutetaan, niin kuin tällä hetkellä kulutetaan. Eli meillä on isoja tulevaisuuden haasteita, joihin meidän pitää yhdessä löytää vastauksia ja ratkaisuja. Ja kyllä meidän pitää pystyä myös tästä kriisistä rakentamaan parempaa yhdessä. Eli ei jäädä vain siihen, mitä aiemmin on ollut, vaan tehdä asioita paremmin. Kyllä tämä vihreä siirtymä ja digitaalinen siirtymä, mitä nyt yhdessä EU:n kanssa tavoitellaan tämän elpymisen kautta, niin kyllä se on myös meille iso mahdollisuus suomalaisille yrityksille, suomalaiselle vientisektorille iso mahdollisuus siinä, että millä tavalla myös taloudellista toimeliaisuutta ja niitä uusia työpaikkoja voidaan luoda. Ja samalla voidaan ratkaista näitä ihmiskunnan isoja haasteita, isoja kysymyksiä. Monet yritykset ja toimialat ovat kokeneet nämä rajoitukset varsin epäreiluiksi tai epäoikeudenmukaisiksi. Millainen viesti sinulla on näille aloille? No totta kai tämä kriisi on koskettanut ja koskettaa yhä hyvin monia aloja. Tietenkin siellä etulinjassa, jos katsotaan elinkeinojen puolesta, niin ovat ravintola, matkailu, tapahtuma-alat, jotka ovat joutuneet tällaisessa tilanteessa, missä me ollaan, rajoittamaan omaa toimintaansa ja heidän toimintaansa on myös valtion toimesta rajoitettu. Ja on ymmärrettävää se, että kun kriisi pitkittyy, niin myös huolet kasvavat ja turhautuminen tilanteeseen kasvaa. Hallitus on pyrkinyt omalta osaltaansa ja valtio omalta osaltaansa tukemaan aloja, yrityksiä, toimijoita niin, että työpaikat voidaan säilyttää ja yhdessä voidaan selvitä kriisistä mahdollisimman vähin vaurio, mutta samalla on myös tunnustettava se, että vaurioita syntyy. Pääministerin elämä on muutenkin jo varsin rajoitettua. Miten korona on vaikuttanut omaan henkilökohtaiseen tai perheen elämään? Omassa arjessa pyrin silloin tällöin, kun on mahdollista, niin ottamaan myös niitä vapaa-hetkiä, jotta voisin olla oman tyttäreni kanssa aina kun mahdollista. Ja kyllä onneksi näitä vapaa-päiviäkin silloin tänään järjestyy ja sitten saa vähän perheenkin kanssa viettää aikaa. Mutta kyllä me kaikki kaipaamme siihen normaaliin. Kaikki kaipaamme sitä, että voisimme nähdä kavereitamme ja seurustella ja kohdata fyysisesti ja käydä kahvilla ja rointolassa ja viettää vähän vapaa-aikaa. Ja pääsisimme vähän hengähtämään. Sitä jokainen meistä kaipaa, että pääsisimme vähän hengähtämään.